Moi, mä oon Amersportilta ja käydään läpi Salomonin selkäpanssarit. Eli sieltä löytyy Flexel, miesten panssari, Flexel naiset ja Flexel junior. Kaikissa selkäpanssareissa käytetään samaa suojamateriaalia, josta näiden panssareiden nimikin tulee, eli Flexel Panssari on pehmeä ja täältä yläkautta myös pois otettavissa tästä liivistä. Materiaali on pehmeää, joustavaa ja tämän takia tämä istuu erittäin hyvin sen laskettelijan selkää. Ja heksagonaalisen eli tämän kuuskulmasen rakenteen ansiosta, kun tämä panssari saa iskun, niin se hetkellisesti sekunnin kovettuu jolloin se suojaavuus tulee sieltä ja sen jälkeen se on taas pehmeä ja istuva sen laskijan selässä. Se, että nämä saadaan nämä suojat pois täältä liivin sisältä, on hyvä ominaisuus sen takia. Eli nyt tämä liiviosa voidaan sitten heittää pesukoneeseen pesuun varten ihan normaalisti niin kuin mikä tahansa pyykki. Ö, erot miesten, naisten ja lasten panssareissa on käytännössä ainoastaan mitotukset. Eli naisten panssarissa on otettu huomioon naisten anatomia. Täällä on rinnan alueella vähän joustoa ja muotoa enemmän. Ja sitten tietenkin junnujen panssarissa on koko huomattavasti pienempi. Ja sitten meillä on pikkusen erilainen sträpitys, eli niiden junnujen on itse helpompi pukea ja pois ottaa tämä panssariselästä. Ja käytännössä vaikka kyseessä on pehmeä suoja, niin tämä täyttää suojaavuusominaisuuksiltaan kakkoskategorian, eli käytännössä tämän yläpuolella on vain kovat suojat, joita sitten esimerkiksi moottoripyörä käytössä on, koska alppipuolelle ei ole erikseen mitään standardointia suojista. Mutta erittäin suojaava, hyvin istuva, miellyttävä pitää koko päivän päällä.